Pohjolan emäntä, eli Louhi, lähettää Kalevalaan tämmöisen merihirviön, joka tunnetaan nimellä Ikiturso. Miten tämmöisessä tilanteessa toimit, jos esimerkiksi joku tämmöinen luonnonvoima tulee ja jotain vahinkoa sattuu? Kyllähän me niitä paloja luonnonilmiöä turvasta sitten omakotivakuutuksesta korvaillaan. Ehkä ne semmoisia toimintaohjeita tuohon varmaan on se ennalta varautuminen niihin tilanteisiin. Eli vakuutusehdossa ei ole painittu sitten merihirviöitä? No merihirviöt me ollaan jätetty pois. Ehkä ne on sitten tavallaan tässä pienemmälle riskille sitten kuitenkin sitten osoittautuneet. Niin Väinämöisen, Ilmarisen ja Lemminkäisen vene jää jumiin valtavan hauen päälle. Mitenkä tämmöisessä tilanteessa menetellään vakuutuksen näkökulmasta? Venevakuutuksessa noita matkankeskeytymisiä myöskin korvataan. Eli jos siellä sitten on käynyt niin, että Kalevalan porukka on kerennyt jo tuonne melkein 50 kilometrin päähän kotisatamasta, niin 1000 euroa asti niitä matkakuluja sitten oltaisiin korvattu. Mutta vakuuttaminenkin varmaan pitää miettiä, että uskoisin, että Kalevalan porukalla on ollut Pohjolan omakotivakuutus. Mä uskoisin, että kavereilla oli kuitenkin vähän arvokkaampi vene, jolloin se on sitten hyvä vakuuttaa ihan kaskovakuutuksella. Ja nyt kun se siellä hauen selässä oli, niin siinä mielessä kaskosta korvattava vahinko. Eli venevakuutukset kuntoon. No niin.